Jou. Ja tosiaan se on seikkelyyden elämä, ja miten toi näkyy, näkyykö tässä, mutta mä koitan nyt pitää semmosen moodin, että se näkyis meikäläinen. Vaikka ei musta paljon mitään nähtävää, mutta ei siitä sen enempää. Ja tosiaan mä ajattelin pitkään aikaa tehdä videon, mulla ei mitään aihetta, mutta mä ajattelin lähinnä kuulumisia ja meininkiä kertoo. Ja tosiaan videoita mä en oo tehnyt pitkään aikaan sen vuoksi, koska no yksi asia, että mua ei motivoi panostaa videoihin, koska tää kamera on näin järjettömän dislike, eli siis satana huono. Ja sitten on sellainen juttu, että no mulla on suunnitteilla uuden kameran hankkiminen, ja sekin on niin kuin rahattomalla ihmisellä pikkasen optimismin puolella, mutta varmaan porukat saattaa ehkä ostaa meikälle uuden kameran, kun ei nyt 20 synttärilahjaa hommannut, ja nyt tulee varmaan joulu, niin sitten saisi jonkun yhdistetyn synttärilahjan, myöhästyneen synttärilahjan ja joululahjan tai jotain tällaista ratkaisua varmaan, jotta saisin kunnon kameran. Että no yksi mitä on ollut, niin mulle on tullut paljon palautetta, ja toivon äärimmäisen paljon palautetta. Se saa olla negatiivista, mä en missään nimessä pahastu, että mieluummin niinku negatiivista ja perusteellista palautetta mieluummin kuin pelkkää perseen nuolentaa, että se on suotavaa. Toki siis positiiviset kommentit aina piristää päivää, ja se on tosi ihana lukea, mutta kehittyäkseni otan negatiivista, sen takia se on mieluisampaa jopa jossain määrin se negatiivinen palaute. Mutta niin mun piti semmoista sanoa, että yksi palaute, mitä on todella monesta suunnasta tullut, tätä on tullut jo itse asiassa vuosia mun kaikkiin videoprokkiksiin, tai siis no esimerkiksi aikanaan, kun jopa Seikin keittiö aikoina, kun näytin niitä klippejä kavereille, ja nyt kun on alkanut aktiivisesti vlogaamaan, tai no aktiivisesti välillä tulee tehtyä, jos tulee tehtyä ja näin poispäin, mutta kuitenkin niin on saanut semmoista aika paljon palautetta, että mä voisin leikata mun videoita enemmän, ja Seikin keittiöstä esimerkiksi neliosainen sarja, joka on mun kanavalla kokonaan löytyy, niin moni sanoo siitä, ja mun muista videoista on myös sanottu sitä samaa, että niitä voisi leikata enemmän. No Seikin keittiön leikkauks, mä halusin mahdollisimman paljon siihen sitä tekovaihetta, ja itse asiassa sitä jonkin verran leikattiin, mä jonkin verran leikkasin sitä, en mä paljon sit pois pätkinyt mitään, mut siis sillain jonkin verran. Mutta mulla oli tavallaan se visio, että mä halusin tehdä semmosen vähemmän leikatun, semmosen niinku kaikki ne kommelluksineen, se oli tavallaan mun inspiraatio siihen. Ja sitten nämä mun vlogit on sitä taas, että mulla on se, että kyllä mun mielestä nämä vlogit olisi paljon parempia leikattuna ja näin. Olen siitä samaa mieltä palautta, mutta mä en näe syytä jalostaa paskaa. Eli ja tällä mä tarkoitan sitä, että kun mulla on huono kamera, niin mä en näe syytä tässä vaiheessa leikata näitä. Että nää on joka tapa, näistä ei saa tarpeeksi hyviä mun makuun kuitenkaan, vaikka mä kaikki mahdolliset leikkaukset tekisin ja hienoja efektejä näin, niistä ei tulisi mulle tyytyväisiä, koska tää kamera on mitä on. Mutta, en mä tiedä sitten, että voinko mä nyt sanoa, että jos mä saan uuden kameran tai kun mä saan uuden kameran, niin mä panostan enemmän, se nähdään sitten, mutta mä oon vähän huono tämmönen, mä en tykkää ylipäätänsä, tai siis mä olisin varmaan oikeesti hyvä editoimaan kaikkea, mutta mulla on se, että mun kärsivällisyys, kun mä haluan saada nopeasti vaan valmiiksi näin, niin se on, että no esimerkiksi viime aikoina mä oon tehnyt biisejä, mä oon enemmän yrittänyt siihen miksaukseen panostaa. Siinä mä oon ollut osannut, se on kuitenkin vähän vielä niinku pienempi vaiva kuin ehkä niinku videoiden muokkaus, tai en nyt sano, no ehkä vähän se. Mutta siinäkin on just kaikki niinku, koska videossa kuitenkin niinku, mä tiedän, että videosta saa paljon mielenkiintoa semmoja esimerkiksi laittamalla pieniä äänitehosteita ja tämmöstä. Että tiedän kyllä videoiden tekemisestä ja tiedän, että mitä nämä mun videot on, ja on siitä positiivisesti yllättynyt jengiä edes tilaa näitä mun kanavia ja tätä mun kanavaa. Mutta tosiaan mä oon aina
sanonut ja nytkin sanon, että mun pääprojekti aina on räppi. Ja se on se, mihin mä haluan panostaa. Kaikki muu on sitten enemmän vaan niin kuin mielenkiinnosta tekemistä, että tääkin on nyt tämmönen vaihe, että saas nähdä, tuleeko tästä vlogaamisesta mulle mitään suurempaa. Mutta tää nyt on tällainen, mitä mä oon lähinnä kokeillut, ja viime aikoina on alkanut tekee mieleen tehdä biisejä, että no en oo tehnyt muuta kuin tässä syksyn aikana yhden uuden biisin. Sanotuksia on tullut. Nyt on yksi uusi aika hyvä biisi, tai mistä mä niinku sanotukset, mistä mä digaan aika vitusti, mutta saas nähdä, koska ja tosiaan niille, jotka mun uusia biisejä haluaa kuulla, niin mä en oo YouTubesta löytyy vaikin vanhoja biisejä, että tähän vuonna tehtyä biisejä ei oikein oo hirveesti YouTubeen vuotanut. Mutta mä laittelen niitä aika lailla mikseri.net ja SoundCloudiin, että sieltä niistä löytyy, että ne on musiikille tarkoitettuja sivuja, YouTube-videopalvelu, että se on vähän, että mä en oo sitten jaksanut pitkään aikaa laittaa muuta kuin niihin, että mulla on tavallaan se, että SoundCloud ja mikseri.net, sinne kirjoittaa Sheikki Lyyrinen, niin sieltä löytyy vähän uudempaa tuotantoa, ja on kyllä niissä näkyy, että niinku on kehitystä ehkä tullut näihin, mitä mun YouTube-kanavalla on. Että on parempia biisejä mun mielestä ainakin siellä päässä vähän sen. Mutta jotta tästä ei tulisi liian pitkä video, se on muuten yksi, mistä on valitettu, mä tein liian pitkiä videoita. En tiedä kauan tääkin nyt kesti, mutta kuitenkin mä tykkään puhua niin paljon, ja mä yritän puhua nopeasti sen takia, että ei tulisi mitään äärimmäisen pitkää videoa, mutta niin. Täytyy katsoa, miten tää mun vlogaaminen on, mutta räppitouhu ainakin on edelleen meikällä, mutta kyllä mä varmaan jotain videoita tuun ihan tekemään. En tiedä, onko ne ihan vlogityyppisiä, saatan jotain muuta, mitä mieleen tulee, videotyyppisiä juttuja tehdä, mutta mä en tiedä, mä jotenkin tykkään edes katsoa itteeni, että itse selittää. Vaikka mä tykkään puhumisesta, mutta se on se että niinku mulla on paljon muuta ideaa, mitä mä voisin tehdä, kaikkea niinku nettisarjatyyppisiä ja tällaisia, että on paljon ideoita, mutta mulla on se, että mä en pysty yksin toteuttamaan mun ideoita, että mä tarvin semmoisen tietyn taustajoukon. En mä tiedä, jos Tampereella on jotain ihmisiä siellä niin, jotka haluaa lähteä mun kanssa tekemään jotain videoita, jotain vähän suurempia videoprokkiksia avoimin mielen, niin laittakaa viestiä mulle. Facebookista löytyy meikäläinen nimellä Severi ja Tuli, ja kaveripyyntöjä saa lähettää, kaikkia en hyväksy, mutta kyllä mulla aika löyhät hyväksymisperusteet on. Ja jos jotain ei hyväksytä, niin siitä ei kannata pistää pahakseni. Mä otan vaan ne, jotka jollain tavalla osoittautuu kiinnostukseksi. Ja ne, jotka pääsee mun kaverilistalle helposti, niin pääsee poiskin yhtä helposti. Että mä en pidä mun kaverilistalla semmosia kavereita, ketkä ei mua kiinnosta. Ja näin. Mutta. Eipä taas mitään. Lopetetaan tää video tähän. Morjens!